Moro! Tässä ajattelin tehdä video, että mitä meikäläinen tekee työkseen, ja voi olla, että tästä työn puolesta kuvailen vähän lisää sisältöä tuohon kanavalle, että ne on kohta nuo moottorikelekka-aiheet on kohta käsitelty, niin pitää keksiä vähän muutakin juttua sinne. Ja toki kesällä sitten laitetaan vähän venneenhuoltoa ja reissuista sitten kans videoja. Minähän on ammatiltani koneenmyyjä. Myy kaivinkoneita, pyöräkuormaajia, dumppereita ja mitä sitä on kaikkia meillä. Eli Hitachi maasiirtokoneet on uudet on valikoimassa, Pomakin jyräät, Bellin dumpperit, jotakin täryylätkiä sinne sitten menee kans siinä sivussa. Ja on tuossa Pohjois-Suomen alueella oikeastaan tuosta Iistä ylöspäin koko pohjoinen on mulla tonttia, ja täällä sitten pyöriskelee aika paljon. Konttori mulla on Rovaniemellä ja sinne on semmonen 120 kilometriä mulla kotoa matkaa. Että nyt on mukavaa pikkusen alkanut nämä päivät pitenemään, niin ei oo enää sillä, että pimiellä lähtee ja pimiellä tulee. Että tässä jo aamulla kun lähtee, niin alkaa olla jo valosaa, ettei tarvitse enää pitkiä valojakaan. Ja kesällä on oikeinkin mukava väli. Talvella on tympiä väli, paljon 80 rajoitusta ja välillä voi olla vähän huonoakin keliä, mutta kyllä tämä aika pärjätä. Aika konttoripäät varsinkin niin se on varhain lähettävä ja kyllä se monesti sitten on 5 jäljestä, kun on 5 ja 6 väliä kotona ja aika paljon reissua sitten tulee tehtyä että kerran viikkoon melkein on sitten pois kotoa yötä jossain hotellissa, että tietenkin työn luonne on se, mutta paljon ollaan tuolla asiakkaiden luona ja käydään kattoo vaihtokoneet arvioimassa ja sitä normaalia asiakastyötä, mitä tähän kuuluu. Että siellä käydään höpöttelemässä koneista ja tosiaan sitten kun se kauppa alkaa siellä tulollaan, niin käydään vaihtokoneet arvioimassa ja kokeilemassa ja niistä varmasti niistä vaihtokoneen kokeilusta ja muista ollaan jotakin videoita vähän tekemäänkin, että mitä niistä katsotaan että niin se on kuitenkin tärkeä se koeajo ja ne on aika isoja summia, mitä puhutaan näissä maasiirtokoneissa, että jos siellä onkin jotakin rikki, niin se tonni on niin pikkuinen raha, että sillä ei hyvä, jos päivää sanoo tällä alalla. Että ne on kuitenkin tommosia koneet itsessäänkin on omakotitalon hintaisia laitteita, niin siellä ne vahingotkin sitä äkkiä on isoja. Että mitä tarkemmin pystyt katsomaan, niin pystyt varautumaan sitten niihin kunnostuksiin, jos se vaihtorivviin tulee. Mutta tosiaan nyt ajelen Rovaniemelle tässä Muurolla menossa ja menen toimistolle ja vähän on siinä tarjouslaskentaa ja voi vähän pihaa kiertää ympäri, että minkälaista kalustoa sitä löytyy ja painat tilaa nappia ja tilaa kanava, niin alkaa tulee sitten näitä maasiirtopuolen videoita kans feediin, että tässä kevät alkaa, niin paljon meilläkin on messuja ja konepäiviä, että on tuossa ensimmäisenä taitaa tulla nuo Bauma-messut Münchenissä viikolla 15. Sinne lähetään töihin ja ajattelin kamerat ottaa mukaan ja kuvata sieltä video, että ne on ison maailman messut, että Suomessa aivan niin isoja järjestetään. Ja sitten tulee Mansenmörinät Tampereella, ne on isot konepäivät.
Ja sitten oikeat konepäivät Oulussa, missä minä olen itse paikalla. Että onhan sitten on Kuopiossa oli jo tammikuussa ja Seinäjoella on nyt vissiin ensi viikolla konepäivät. Sitten on Villi Länsi Varsinais-Suomeen ja Oulu oikeat konepäivät oikeastaan se kevään viimeinen tässä. Sitten mä oon pitänyt Rovaniemellä konepäivät syksyllä. Tätä kevät on aina niin tungettu täyteen niitä konepäiviä, että ei oikein saa siihen väliin itse sitten tungettua tänne konepäiviä. Mutta syksyllä sitten ei oikeastaan kellään alenta konepäiviä, niin minä olen sitten pitänyt 3 vai 4 vuotta. 4 vuotta pitänyt tuossa ja se on kyllä saanut sillä kiitosta noilta paikallisilta ja yläperiä asiakkailta, että ei aina tarvitse sinne Ouluun asti lähteä sitten koneita katsomaan. Täällä kuitenkin on välimatkat on pitkiä, että se on Rovaniemeltäkin keväällä, jos on vielä talavirajoitukset, niin se on melkein 3 tuntia ajella Ouluun pelkästään suunta. Ja se on täys työpäivä kyllä ja sitten näillä yrittäjillä harvoin jostain aikaa niin paljon, että ne oikein kauas lähtee. Tietenkin kun tarpeeksi kaukana on konepäivät, niin sitten ne on jo niin vapaalla, että ne on jo suunnitellut sen hyvin se ajo. Että kyllä tuolla Tampereella Mansemörinöllä käy ihan tältä minunkin tonteelta asiakkaita sitten ja siellä ollaan vastassa. Ja työnähän tämä on tosi mukava, että ei tarvi 4 sinne sisällä istuskella, että se minulle ei oikein sovi se toimistossa väijyminen, että mieluummin minä olen tien päällä ja asiakkaiden kanssa jutuissa tuolla, niin tässä on kyllä saa sillä aika vapaasti tehdä oman näköisen työn, ja itse suunnitella päivänsä, että miten se aika kuluu ja mihin keskittyy sitten. Mutta ei se mitään. Minä paijelen tuonne Rovaniemeen, niin katsotaanpa toimistolta sitten, että miltä siellä näyttää. Ja meillä on siellä korjaamo pari ovia siinä on ja 3 asentajaa on Rovaniemellä ja ne pyörii tuosta Rovaniemia siitä ylöspäin ja väliin käyvät Merilapissa, sitten siellä meillä on asentaja kanssa olemassa, mutta aika paljon Oulusta käyvät sitten Merilappiin ja keikalla ja jonkun verran Rovaniemeltä sitten kans käydään siellä huoltoja ja korjauksia tekemässä. Aina vähän, että miten miehet on menossa, niin korjaamon päällikkö sitten työjohtaja ohjaa niitä menemään. Ei siinä mitään. Katsotaanpa tuossa kohta kun päässä tuohon toimistolta, miltä siellä näyttää ja palataan sitten juttuun. Joo, nyt ollaan toimistolle tultu ja tältä se näyttää Hitachi miehen konttori Rovaniemellä ja muutama taulu on seinällä ja ikkunasta näkyy vähän katiskailla vähän puhelinkioskeja ja vähän isompaa konetta ja jyrrää löytyy heti pihasta. Ja nyt sitten tätä piirtelee tarjousta asiakkaalle. Ja tarkoitus olisi tehdä tuommoisesta 95 Hitachista. Se on vähän pienempää päätyä meiltä ja painaa se 8,5–9 tonnia vähän riippuen varusteista. Ja mä laitan teille kuvaan tuohon video sitten, niin näet tätä minkälainen se on, mutta minä palaan piirtelemään, niin saapii asiakastarjouksesta siitä, niin palataanpa tässä päivän päälle vielä asiaan. Paketti, poika, toi justiinsa paketti. Katsotaanpa mitä tää on vissiin markkinointi meitä lähes, mitäs täällä on. No niin. Nyt on komia. Räniköitä. Aurinkolase. Tämä on hieno.
Joo. On tyylikkää. Noniin. Eikö se oo? Tämä kevään hittituote, kun alkaa aurinko paistelemaan nyt. Tämmösiä. Saattaa muutama onnekas saada sitten konekauppialta. No niin, täällä meillä on huoltohalli sitten ja täällä meillä pyöräkone on huollossa ja sitten täällä on yksi vaihtokone, Pillari 315. Ne on huomenna tehdään huolto siihen ja tämä on myynyt tämän koneen, niin sillä on tuossa kuunvaihteessa meillä sitten luovutus ja tämmönen uuden karhia, tämä on rapia 2000 tuntinen noin 15 tonnin painoinen telakone ja tähän laitettiin uudet Novatronin mittalaitteet ja uusi kauha sitten vielä Oulun kauhalta tilasi siihen. Enkkonin pyörittäjä piheillä, aivan peruskampe olemassa. Ja täällä näyttyy, siellä on Räniikkä Novatronin näyttö sitten paikalla ja sehän tuo koneohjausjärjestelmä Novatroni on semmonen, että se suunnittelija piirtää sinne kuvat, että mihin korkoon ja kaivannot, luiskat tehdään ja muodot siihen ja se sitten kuski se näyttää, että mistä kohdasta pitää kaivaa minkä verran ja täällä meillä on sitten kartanolla enemmänkin tuossa 225 Hitachi 25 tonnin lyhytperäinen käytetty. Tämä on vitossarjalaisia, että tästä on jo pari uudempaa mallia, mutta tätä nyt on huomenna asiakas tulossa koeajamaan, niin se tuosta sulateltiin valmiiksi, niin tiedä vaikka sitä päästä kaupat vielä raapasemaan. Ja tässä meillä on sitten rotarentikalusto, eli vuokrakalustoa, dumperi, Bellin 45, 6x6, niin tämä just palautui vuokralta, niin tehdään tarkastukset siihen ja aletaan sitten kaupittelle seuraavalle vuokrasenssille. Toki kaikkihan nämä on myynnissäkin nämä vuokrakonnet, saa nämä ostaakin. Täältä. Tuolla on sitten vaihtokoneen rivissä on siellä vähän vuokrakoneita sielläkin. Tuossa on puhelinkioskeja, on kesää varten, täällä on kovat valokuitu maatyöt menossa, niin siellä on 3 vuokrakonetta ja yksi vaihtokonekin tuossa on tuommoinen 4-8 sitten, että noin 5 tonnin painoluokassa. Nämä on sitten puolustusvoimien kone ja saa 350 35 tonnin kone, 250 ja 25 tonnin kone ja sitten vielä 135 7-sarjalainen. Tämä on renttikone meillä. Renttikone täällä. Onhan meillä vuokrakoneet, niillä on aina joku kiva nimi sitten laitettu, niin tämä on sitten Voldemortti. Aikas mittalaitteella varustettu ja koneita alakalle tänä päivänä melkein ilman noita mittalaitteita kohtaan työmaalle pääsekään, että se alkaa olla semmonen ehdoton. Yksi jyräkin siellä, sekin on jo myyty jyrä, lähtee Ivalon suuntaan tuosta jahka vähän kevät menee pitemmälle. Eihän siinä mitään. Näitä kello on 5, niin ja ryykästä auto ja
autoja lähelle kotia päin, niin sehän on 6:30 illalla sitten, kun on kotona. Lähdään päiville tietenkin välillä vähän mittaa tulee. Semmosta se on. Jossakin pitää yrittää rahaa tehdä kaikki. Että saadaan no kelekkahommat sun muut maksettua. Semmonen päivä. Mitä siinä saatiin aikaiseksi, niin 3 tarjousta sai tehtyä. Niin aina pitää vähän toimitusaikoja kysellä lisää laitteille. Ja varusteluaikatauluja ja yksinä lähtikin jo etenemään vähän samaa tien, että saa nähdä, jos sitä saatais kauppa raapastua vielä kotiin. Ja kello alkaa 5:15, just lähdin Rovaniemeltä ajelemaan kotiin päin. Se on 6:30, kun on sitten kotona ja huomenna uusi päivä. Huomenna pitää varmaan taas tulla Rovaniemelle, että tulee se yksi asiakas kun ajaa konetta, niin tullaan taas tänne ja koittaa pikkusen aikaisemmin päässä lähteä kotiin, että nyt se tuntuu, että iltapäivään taas kassautui kaikenlaista asiaa tuohon ja puhelin soi ja rämisi siinä, mutta se on vaan positiivinen asia. Asiathan minun hommansa, että puhelin soi. Mutta sitten jos se soi, niin sitten ei ole taas kiva. Ei muuta kuin pistähän kanavatilaukseen ja kysymyksiä jos on, niin minä vastailen ja siinä mittailetaan. Tekee näitäkin videoita tänne. En tiedä kuinka ihmisillä sitten kaivinkoneet kiinnostaa ja koneet yleensäkin. Mutta minulla ne kiinnostaa ja tietenkin minä niistä elantoni saan, niin se on minulle hyvinkin tärkeä alue. Ja eipä se ennen tämä konemyyjä urraa, niin ei minulla ollut mitään tietoa näistä vehkeistä, että mitä niillä tehdään. Ei se mitään. Lähelle kotia ja hauskaa loppuviikkoa kaikille. Palataanhan taas juttuun.